voi vittu! Voi vittu! Haistakaa nyt paskaa. Röpöttää, mutta ei ole mitään. Mikä tossa niin on kesä, kevät, kun kevät tulee, niin se nuorisossa, ainakin teineissä, tai sillä sanotaan, että naispuolissa ihmisissä se rupee viehättää ja alkaa pukeutua seksikkäästi. Se on semmoinen, mikä siinä on aina. Ja sitten kun talvi tulee, niin pukeudutaan niin turkki, että niin mennään sillä, ettei yhtään näin, mitä kesä tulee, niin on ai että ollaan niin seksikkäänä, että oikein häikäisee, kun kadulla kulkee, kun ne pukeutuu. Mä en ymmärrä, mikä siinä on, mutta ei oota siitä sen enempää. Mitä elämä olisi ilman naisia? Ei näillä elämä niin pääse! Näillä saa kunniapäin juoman! Äppäkää rahaa! Haistakaa nyt paskaa. Hehehehe!